Alright, tänään ollaan Meriteijossa. Täällä on MTB Rallyn Gravity Cupin osakilpailu. Ja koska kisaaminen on vakavaa hommaa, niin mulla on oma mekaanikko mukana. Kyllä. Seuraa kisan ajan kokonaan Kyllä. mukana. Tarina ei ehkä ole kuitenkaan ihan niin hehkeä, vaikka siis periaatteessa se on ihan niin kuin oikein sanottu, koska Bikeworks on pelkkä Alamäki-kanavan sponsori ja Jarmo on toinen perustajista ja toinen mekaanikoista siellä. Että silleen, mutta Jarmo on tulossa mun kanssa kisaamaan tänään, koska sä oot viimeksi kisannut. Se taisi olla viime vuoden alkukesästä. Okay. 1,5 vuotta. Vuosi ajotaukoa ja 1,5 vuotta kisataukoa. Katsotaan miten lähtee. Mulla ei ole kuin keväältä edelliset, kun loukkaantumista jälkeen on jäänyt kaikki kisat täällä kesällä pois. Mutta mennään kattoo, mitä ne on keksinyt. Kyllä. Täältä löytyi myös Lottaa. Ja Lotalla on kuulemma ekat kisat. Joo, mä en tiedä missä hetkellä se mielenhäiriössä mä ilmoittauduin tähän, mua pelottaa ihan helvetistä. Tämä on kyllä niin hassu juttu, koska siis sä oot semmoinen melkoisen sekopäinen, joka tykkää ultrajuoksuista ja Mont Blancin vallotuksista ja mistä kaikesta, niin tää pitäisi olla sellainen niin täysin triviaali operaatio. Tää on siis miljoona kertaa. Mä jännittää niin paljon enemmän kuin se, että kun mä juoksen Mont Blancin ympäri, niin mun mielestä se on ihan easy peasy, mutta tää on ihan kauheeta. Mulle tulee niinku sellainen pieni oksennuksen maku suuhun pelkästä ajatuksesta, mutta kuka mistäkin. Joo, anna nyt pari hyvää tärppiä tässä vaiheessa. Kaikessa rauhassa radat läpi kattellen, siis tosiaan niin kuin melkein voi kävellä tai niin kuin tosiaan rullailla. Joo. Vaan vaikka siis teidän Weekend Warriors-sarjassa ei ole niin kuin mitään ylläreitä tarjolla, mutta kun on kerran kisa ja kuitenkin iskee se kisa villitys, vaikka sä kuin ajattelet muuta, niin niitä kannattaa katsoa. Se kehittää omaa ajamista muutenkin, että katsoo sitä, että no mikä se linja oikeasti voisi olla. Joo. Järkevä ja sellainen. Ja sitten muuten vaan niin kuin ihan perus ultra-ajalle triviaaleja juttuja, muista nesteytys ja tauot ja kaikki muut, koska sit se, että on väsynyt ja nestehukkainen kisavaiheessa, niin on sit sikavaarallista niin taas, vaikka niin olisi kuin helpot niin, ettei tässä vaiheessa ala nyt vaan niinku sekoilla tuolla ja vedä itse ihan piippuun ennen. Muutenkin toi on tommonen, että sit voi miettiä itselleen sopivan strategian siihen, että missä järjestyksessä ja montako kertaa saman radan, kun ne saa ajaa vissiin 3 kertaa. Joo. Kaikki mä oon itse tyyliin ajanut kaikki 2 kertaa, jolla mä tiedän, että mulla on ajat joka radalta niin. Ja sit lähden vasta yrittää niin kuin yhtä ylimääräistä, mutta kuka mistäkin. Että hyvä, tsemppii. Kiitos. Rullaillaan läpi. MTB Rallyn Gravity Cup-formaatissa kisoissa ajetaan 3 rataa. Pienimmät lapset ja Weekend Warriors-kategoria ajavat 3 helpompaa rataa ja vanhemmat junnut sekä Pro- ja Masters-kategorioissa ajavat ajoivat 1 punaisen ja 2 mustaa rataa. Jokaiselta radalta on saatava 2 aikaa ja enintään yrityksiä saa olla 3 per rata. Tässä ajettava punainen OTB-rata oli kaikille sarjoille yhteinen ja yllättävää kyllä ehkä fyysisesti raskain siitä huolimatta, että meille se oli teknisesti ylivoimaisesti helpoin rata. Tässä formaatissa ei erillistä ratakävelyä ole, mutta harjoittelun lisäksi radat on silti hyvä ensin katsoa rauhassa läpi ajolinjojaan pohtien. Perästä mietittyä linjaa. No, mä en tiedä, vois vähän speksailla ensin. Ja nyt mä ajan varmaan tästä suoraan. Okei. En mä tiedä. Se näet... No se on kyllä ihan sitä varmaan siitäkin. Joo. Itse asiassa. Se on ihan täältä laidasta ja... Se sen sit on. Pitää vaan saada tonne ja... Ui vittu! Ei noin.
Tää on just se pätkä rataa, mitä ei halua mennä nollavauhdilla. Nyt tässä mä oon miettinyt sitä, että pitäisikö se mennä toi. Tässä mä oon miettinyt sitä, että pitäisikö se yrittää tohon puun viereen, niinku tohon ylälinjalle. Mun mielestä se on aika hyvä kyllä tää. Joo. Sisälinja tuossa seuraavassa oikein. Joo. Tähän pystyy tulla niin paljon kovempaa. Niin, se on varmaan ihan totta. Kyseinen hyppyri ei tosiaan ole lähestymiseltään se helpoin. Mikä tossa kivikossa on nyt se? Ihan vaan sen laita on mun mielestä selkeästi. Niinku koko matkalta. Koko matkan. Oh, right. Nyt pääsee hyvin tuohon mutkaan. Joo, se on ihan totta. Ja siinä on ihan hyvä. Siinä ei oikeastaan mitään hirveästi tiellä käy. Niin vasenta laittaa. Okei, no niin. Viimeisenä lähdimme katsomaan mustaa OGDH-rataa. Se olikin kisaradoista ainoa, jota en ollut aikaisemmin ajanut ja sisälsi muutamia hiukan kuumottavia paikkoja. Niin tää oli se, mitä mua ekan kerran, tai siis ensimmäisenä ihmetytti, että ajoit sä sen jo? Mä läntäsin siihen puulle. Joo. Että se siis ajaa niin kovaa, että pääsis tuohon Pitäis vissiin. alastuloon. Siihen saa tulla aika reiluun kyytiin, että se menee alastuloon. Tai ainakaan siinä ei paljon auta himmailla. Katsotaan. Noin, esimerkiksi. Mä siitä vaan. Niin, käytännössä se on vaan auki tossa. No, ensimmäinen yritykseni tästä hyppyristä menikin sitten sen verran kovaa, etten saanut pyörää enää kääntymään. Hoppa. Noin. Hei vittu. Jatketaanpa silti vielä hetki rataan tutustumista. Sitten merkinnät tälle. Mistä kohtaa? Siitä. Eli käytännössä noiden 2 viivan välistä niin sanotusti. Tämmönen hauska käppi, droppi suoraan hyppyrille, joka on joku 10 metrinen. Tää on ihan törkeen pituinen tää loikka. Se menee kyllä tosi iisisti. Okei. Ei siis auttanut kuin luottaa, että Jarmon perässä vauhdit olisivat sopivat. Rekki on päällä. Java. No, riittävällä määrällä toistoja hikisessä ja tomuavassa kelissä saatiin tämänkin radan yllärit toimimaan.
kautta. Harjoitusten jälkeen oli ajajakokous, jossa tapahtuman suurpäällikkö ja MTB-rallin isä Marko Melko kertoi kisaajille säännöistä, aikatauluista ja turvallisuudesta. Sen jälkeen jokainen kuljettaja sai ranteeseensa digitaalisen tunnisteen, jolla ajanotto kisalaskuilla hoidettaisiin. Alright, se olisi siakki ranteessa ja kohti kisaratoja. Se on aina pieni tämmönen harjoitusten jälkeinen tauon jälkeen kooma, että miten hän saa sen ajomeiningin takaisin päälle, mutta ei se auta kun mennä ajamaan. Vastoin alkuperäistä suunnitelmaani päädyin jostain syystä ajamaan ensimmäiseksi helpoimman, mutta raskaimman radan. Ensimmäinen kisalasku hybridillä ei todellakaan mennyt suunnitelmien mukaan. Onneksi tämä kisaformaatti tarkoitti, ettei kisat olleet heti ohi minun osaltani, kun 3 yritykseltä otetaan vain 2 parasta voimaan. No mutta mitenkäs ne Jarmon kisat sujuivat pitkän tauon jälkeen? Hyvinhän ne. Jarmo nappasit miesten Pro-sarjan 9. sijan. Itse jäin Jarmolle noin 3 sekuntia jokaisella radalla. Se oli tietenkin odotettavissa. Jarmolla on endurokilpailukokemusta isolta kasalta vuosia. Ja XC- ja DH-kisakokemusta. Ja maantiekisakokemusta. Ja... no, ymmärrätte tilanteen. Kaveri osaa ajaa pyörää.
Hiukan harmillisesti Mastersissa, eli miehet yli 35 vuotta kategoriassa, ei ollut kuin 2 kuskia. Saimme silti aikaan erittäin tiukan kilpailun. 6 radan yhteisajassa päädyin voittamaan sarjan vain sekunnilla. Herrasmies High Five Bikes, Bikeworksia edustava Janne Sinivirta. Janne ja Markon välinen aikaero oli noin sekunnin luokkaa. Aika tiukka on mennyt. No niin, myös Lotta selvisi maaliin. Hengissä olla. Se on jo yksi hyvä kriteeri ja saavutus. Se oli se, että kaikki 3 rataa ajoin. Kaikki ajoin kahdesti ja jäi ihan hyvä fiilistä. Ajattelin, että siihen on hyvä lopettaa. Että... Kova. No, tuut sä toiste kisoihin? Kyllä mä varmaan tuun. Sen verran hölmö ihminen on, että tulee. Että kyllä tää oli niinku, varsinkin että oli sitten niinku, oli aika paljon mimmejä tänään. Ne oli tosi hauskaa ja tosi kannustava meininki, niin se jotenkin oli helpompaa ajaa myöskin. Ja eikä aina sanota, että jonkun pitää olla viimeinen, niin mä tulin olemaan viimeinen, mutta eipä se haittaa, oli ihan sikakivaa. Kyllä se aika harvoin on se pääjuttu kuitenkaan. Joo, että monesko se siinä. Varsinkin jos se on eka kisa, niin miten päivän mittaan meni, niin kuin, milloin jännitti eniten, milloin vähiten, miten... Mua varmaan eniten jännitti se, kun me tultiin tähän. Sitten jotenkin se, että oli kaikki jotenkin hirveätä häseltämistä ja sitten mä tipun hississä ja oli kaikki sitä niin kuin perussäätöä. Ja sitten ekan kerran, kun menin radat, oli vähän sellaista kauhusekasta tunnelmaa. Mutta sitten jotenkin, kun se itse kisa alkoi niitä harjoitusten jälkeen, sitten oli tosi hauskaa ja rentoa. Että ne oli paljon niin kuin huomattavasti parempia ne ajot. Et joka kerta totta kai aina huomasi jotain asioita sellainen, että ahaa, että tähän pattiin ei kannattaisi ehkä ajaa näin kovaa, että hypyjä, tulee pieni yllättävä ilmalento, että pitäisikin mennä Berniin, niin kyllä. Tulee niitä vähän sellaisia, että alkaa miettiä, että joo, että ensi kerralla voitaisiin tässä miettiä joku toinen taktiikka. Toi on jännä toi kisaaminen, ihan sama millä tasolla niin kuin ns. Itseään vastaan kisaaminen, niin sä katot kaikkea pikkusen eri tavalla kuin jos saisit vaan ajamassa bikeparkkiin. Joo, että jos mä siis alun perin piti vaan tulla ajamaan, mutta jotenkin keksittiin sitten osallistua tänne näin, niin just huomasin, että jokaista rataa ajatteli sellainen eri tavalla, että okei, nyt mä ajoin tosta noin, kyllä. Mun pitäisi ehkä ajaa tosta, ja sitten niin kuin, että vähän niin kuin enemmän se on analyyttisellä silmällä ehkä katso niitä sitten, kyllä. Omien menemisiä. Melkoiset hipat, irtohiekkaa ja tomua ja tuulta ja aivan helkutin kuuma, mutta silti oli aika sikahauskaa. Oli hyvät pätkät ja... Kyllä. 9 kisarania ja hyvä kasa harjoituksia ja... 1 pannut. Sulle. 1 pannut mulle. Ei. Et kerännyt, ai. Läheltä piti oli kerran. Mutta... Siinä oli kuitenkin tämänkertaiset. Ihan mahtavaa oli nähdä täällä, mitä mä sanoisin, 6-7 ainakin ensikertalaisia mimmejä ja niin edelleen. Eli koko Niemessä on seuraavat ja tämän kauden viimeiset Uudenmaan Gravity Cupin 4. osakilpailu. Siellä on hyvät radat tiedossa, tulkaa sinne kaikki. Jos katsoit tänne asti, pistä vielä videolle peukkuu ja nähdään ensi kerralla. Moikka!